Heippa hei! Moi moi. Tällaisissa ihan talvisissa tunnelmissa, niin kuin toi meidän intro oli, niin Kyllä. Mites, meinasko sulla kans käydä vähän samaa, että tuli tämmönen Neptunus kalatyyppinen tällainen pieni sumussa ollut, kun melkein jo vähän vaihtukin jo tässä tää. Joo, no itse asiassa me ollaan kyllä tosi hyvin ajassa mukana, kun tänään 19. päivä, niin tämä on niinku ihan se oikeastaan se virallinen päivä, jolloin aurinko siirtyy kaloihin, mutta tänä vuonna se pääsi lipsahtamaan sinne ihan pikkusen eilisen päivän puolella. Okei, eli nyt ei ollutkaan ihan nyt vielä silleen. Ei tässä mitään paniikkia, ei mitään paniikkia. Ja tosiaan nämä vaihtelee sitten niin kuin tämä että koska me, että. Se johtuu tuosta karkausvuodesta, niin se, että milloin merkki vaihtuu, minä päivänä se vaihtuu, niin se on eri vuosina, se vaihtuu eri kuukauden aikana. Tai siis eri päivänä, siinä eri kuukauden päivänä. Niin just. Ja täytyy muistaa, että merkki ei vaihdu koskaan minkään päivän alkaessa, vaan se vaihtuu aina siellä milloin tahansa sen vuorokauden aikana, että vasta sitten tietää sen oman aurinkomerkin, kun tekee sen kartan. Että jos se on tässä rajoilla, niin se voi olla jompi kumpi. Jebulis. Lähdetään kattoon. Tuossa on taustalla soi Tanhua musiikkikerho, soittelee huuliharppua ja välillä pianoa, mutta sehän sopii hyvin tähän kalojen taiteelliseen aikaan. Kyllä, ehdottomasti. Tosi kiva kuulosta sieltä taustalta. Joo. Ja taas on tämä meidän upean taiteilijan näitä astrologisia tauluja. Että. Astrologiset taulut on taas tässä niinku esillä. Eli Jusse Inki on maalaillut tällaiset taulut, ja niitä voi täältä sitten tilailla itselle ja ystäville edulliseen hintaan. Et ne on ihan tuommoisia kehyksellisiä tauluja, jotka voi sitten laittaa seinälle ja on ihan hieno ajatus pistää koko perheen jäsenet kaikki tuonne seinälle näkyviin, niin kaikki ymmärtää toisiaan vähän paremmin. Ehdottomasti, toi on kyllä hauska tapa. Joo, ja täällä on tosiaan tuosta videon alta löytyy linkki sitten, mistä pääsee näitä tauluja tutkailemaan vähän tarkemmin ja tekemään sitten noita tilauksia. Ja tosiaan Jussehan näiden taulujen takana on tämmöinen kaveri, joka niitä maalailee. Oho, nyt tuossa on jäänyt tuommoinen, ei kun kalathan meillä on menossa. Joo, kyllä, meinasin jo hämmentyä. Tämä on kalojen aika, on tämmöistä. Kyllä. Vähän on niin kuin usvaa ja sumua ilmassa. Joo, tämä on muuten, toi Jusse, niin tuommoinen erittäin luova tyyppi, ja sitähän kalatkin on. Niin on. Ja tässä on niinku yksi osa tuosta kortista. Siellä on tosi hauskoja, melko osuvia juttuja sitten, että mitä sieltä aina löytää. Mutta nämä on kyllä hauskoja. Osuvia. Niin. Ja tämä on kyllä, että onnenkehto kiikkaa, kun riittää romantiikkaa ja makkarissa asiaa, kalan fantasiaa. Ja tämä on kalat on kyllä niin kekseliäs ja jollain tavalla eteerinen ja herkkä merkki, että siltä löytyy kyllä semmoista luovuutta ihan kaikkiin huoneisiin, makuhuone mukaan lukien. Kyllä. Yes. Hei, tuli muuten mieleen, niin tässä tänä vuonnahan on aika niin kuin sillä lailla, vähän liippaa tai sillä lailla, että kun tuo Neptunus on siellä kaloissa ja nyt tänä vuonnahan Neptunuksella on, mun käsittääkseni on niin kuin aika isoja ohituksia tai miten. Joo. Sitä, että siinä mielessä tavallaan niin kuin sellainen Neptunus-kuvio on ihan hyvä tässä. Joo, ifa. Kyllä. Neptunus on tosiaan, Jupiter tekee yhtymää Neptunukselle ja se on hieno juttu, eli tosi makea juttu kaikelle intuitiolle ja kaikelle luovalle tekemiselle niin tässä tämän tulevan kevään aikana. Yes. Mutta hei, mennään sitten ihan katsomaan, että
mitä tähän kuukauteen oikein kuuluu. Ja oikeastaan tuossa niin kuin nähdäänkin, että jos mietitään ihan Neptunusta, niin Mars tekee sekstiiliä Neptunukselle heti tuossa kalojen jakson alkuvaiheissa. Eli 23. päivä. Upea aika kaikille kaloille. Ja täältä sitten homma jatkuu, että siellä on sitten tietysti myöskin Venus tekemässä sekstiiliä Neptunukseen sinne kaloihin. Että sillai vauhdikas kuukausi, ja tuostahan täältä tavallaan näkee, että mikä on tämmöinen niinku kaikkein kovin juttu täällä, niin on tässä heti, tässä niinku helmikuun alkuhetkillä, niin täällä on esimerkiksi, täällä on uusi kuu on toinen päivä, ja sitten tämä on niinku huippua, tämä Mars ja Venus molemmat tekee yhtymää Plutolle. Ne ei ole kalojen merkissä, ne on kaurin merkissä, mutta kyllä tämä on tämä kuun alku, niin voi olla aikamoista ryminää monessakin mielessä. Ja etenkin ihmissuhteiden kannalta niin ollaan semmoisissa hurjan totuudellisissa energioissa kyllä menossa nyt. Joo, ei mitään, mä pyörittelen vaan päätä, niin kun mullahan on justiin toi 1.3. se askendentille, että Pluto, niin silloinhan noikin on samana tavallaan. Kyllä. Sitten kehissä ja, siinä. Että. Ja tässä on vielä tämä ihan aivan niin kuin huikea juttu, toi Vesta vielä mukana tässä ihan mielettömässä stelliumissa ja yhdistelmässä nytten tuossa kuun alkupäivinä. Että kyllä niin intensiivisissä ja samaan aikaan ihan käsittämättömän valoisissa tunnelmissa ollaan menossa. Että siellä on, se on totuudellista, mutta myöskin niin kuin ihan äärimmäisen rakkaudellista tämä aika, tämä kalojen kuukausi. Ja se on sitä tietysti kaikille merkeille, että ei tarvitse olla niin kuin kalojen merkissä syntynyt. Mm. Mutta sitten kun me katsotaan tätä, sitten ihan pikkusen eteenpäin, niin avot. Täällä tulee vielä tämä auringon ja Jupiterin yhtymä 5.3. Tuossa on kyllä sellainen uimahyppypaikka, kuin vaan ikinä voi olla. Että tuosta on niin kuin hyvä ponnistaa kyllä ihan mitalleille asti. on loistava jakso. Ja tämä on, kun tosiaan tämä on yhtä hyvää, ei tässä tarvitse olla kalana syntynyt, mutta jos on, niin siinäkin on niin sellaiset niin kuin huikea tämä vaihe. Tosiaan aurinko tekee yhtymää myöskin Neptunukselle, ja tuossa pikkusen myöhemminhan Neptunus ja Jupiter sitten tekee yhtymää keskenään. Eli et nyt on kyllä luovat energiat niin pinnassa ja niin hurjassa lyönnissä, että niitä tosissaan kannattaa hyödyntää. Ja etenkin kalatyyppien, ja tuosta me vähän nähdään tätä kalojen painotusta täällä. Tämä on nyt sitten lähellä uutta kuuta otettu 3.3. tämä kartta. Niin siellä on tosiaan aurinko ja Jupiter ja Neptunus, ne on tässä lähellä toisiaan, ja aurinko tekee tässä kalojen kuukauden aikana yhtymään ensin Jupiterille ja sen jälkeen Neptunukselle, ja käynnistää jotain ehkä tosi arvokasta ja tärkeää, jos mietitään koko niin kuin seuraavaa kevättä, että mitä sieltä oikein on tulossa, että upea vaihe, ja onhan täällä sitten vielä tämä Marsin ja Venuksen keskinäinen yhtymä sitten 6. päivä. Että en tiedä mitä tapahtuu ja mitä tämä oikein pitää sisällään, mutta on äärimmäisen intuitiivista ja samalla niin kuin äärimmäisen intensiivistä aikaa.
ja siksi sopivaa kaloille erityisesti. Että onneksi olkoon kalat, kyllä on niin kuin makea, tästä on niin, kuin niin makea vuosi alkamassa, että oikein on pieni tosikaan. Ja että vieläkin, vielä tuossa kalojen jakson loppupuolella, niin kaloista aurinko tekee tietysti sekstiiliä tuolle Plutolle kauriissa. Että kyllä on, kova on meininki. Vautsi. Hieno, tosi hieno juttu. Ja onhan se sitten, aurinko on kalos, täysi kuu on sitten neitsyessä, eli kuu on neitsyessä ja aurinko kaloissa, eli täysi kuu osuu sitten myöskin. Tietysti se osuu kalojen merkkiin silloin, kun aurinko siellä on. Mut mielenkiintoinen vaihe, ja nyt tässä vaiheessa suosittelen kyllä tosi lämpimästi kaikille syntymäpäiväsankareille katsomaan niin kuin tämmöistä, tätä omaa auringonpaluu tulkintaa, että mitä siellä kerrotaan tästä nyt syntymäpäivänä alkamasta auringonpaluu vuodesta. Ja uskon, että nyt on hyvä hetki niin kuin tosiaan tarkistaa se, että mihin tämä auringonpaluu vuosi oikein on viemässä ja johdattamassa tästä kalojen kuukaudesta eteenpäin aina sinne seuraavaan syntymäpäivään asti. Onko Seppo silleen, niin kuin, että jos se synttäri on vaikka niin kuin mennyt tässä jossain vaiheessa, niin se, miten se silloin, niin kuin, meneekö se sen mukaan, mikä on ollut viimeisin? Että se voi se menee, tilata sitten, niin kuin ihan hyödyllistä tilata, vaikka ei olisikaan justiin synttäri siinä. Joo, ei sillä niin ole kauheasti väliä. Tämä vaan aina käynnistyy siitä, että jos se on jo mennyt, niin ei se mitään haittaa. Tai jos se on tulossa, niin sitä, kun sitä tilaa, niin voi vaan klikata sitten vuoden 2022 auringonpaluukartan. Niin justiin, sitten joo. Sitten se sieltä tulee näppärästi. Yeah. Joo, laitetaan toi auringonpaluukartan tulkintalinkki sinne kanssa tuohon alas, niin tämän videon alle, niin sieltä voi senkin sitten käydä tsekkaamassa. Jebulis. Jee. Yeah. Eipä tässä sitten muuta. Näillä mennään taas eteenpäin. Onneksi olkoon kalat, huikea kuukausi. Tästä käynnistyy. Näillä mennään. Kiitoksia, Jussi, kiitoksia kaikki, jotka katselitte. Ja oikein upeata, intensiivistä kalojen kuukausiaikaa. Moikka! Moikka!